Puhtaan laulun lisäksi kiinnitettiin huomiota myös karismaan ja persoonallisuuteen. Kuuluuko sun vakiovarusteisia nämä eriväriset lippikset? Siis onko se niinku ihan luontainen vaan? No siis joo, mä tykkään itse asiassa tällaista vähän hiphopahtavista jutuista, että mä oon itse vähän semmonen hoppilyyli. Että ei niin purkkapoppari saa tekemälläkään, että jos joku semmoista tehtiin, niin mut voisi ihan unohtaa. Että kyllä mä itse haluan niin just jotain räppiä ja sellaista niin kuin asenteen niin kuin vetää hyvää niin kuin meininkiä. Mikä se asenne on? No siis semmonen, että, että se ei kuulosta löysältä. Mikä se message on siinä asenteessa? No, että pitää olla niin kuin reipas ja pitää tehdä omaa juttua ja pitää niin kuin olla se, mikä sä oot, eikä niinku yrittää esittää mitään, mitä sä et oo. Se on, se sana, toi valo, ihana, samalla kahlitseva. Se valutat muhun sun voimas niinku nukkuvaan, jalat mun lähtee ja silmät aukee. Minä väsytän itseeni työssä, jota siksi teen. Että pimeän hetkellä äänet niin on sanoneet. Kuulen ääniä. Se on ihana juttu, mutta sana, joka kahlitsee. Käännän väsyneet kasvoni sinun ja jaksan taas. Yeah. Sinä valutat voimasi minun niin kuin nukkuvaan. Se saa silmäni auki ja jalkaani nousemaan. Kiitos. Joo, kyllä me ollaan varmaan aika yksimielisiä tästä, että niin toi... Nyt täytyy sanoa, että tästä taille puree kyllä. Niinkö? Ihan sikana. Siis asia, mä oon oikeesti tosi tyytyväinen, koska... Kasataan vaikka se bändi sit sun ympärille, mutta Niinkö? No ei vaiskaan. Katsellaan tohon iltapäivään asti, että miten tää niinku, et löydetään sitä mitään yhteistä kenenkään muun Kimman kanssa. Niinku jotenkin, et pystyt näet niinku sun taitoja soveltaa vähän tässä, mutta kyllä me halutaan katsoa sun iltapäivää. Niinkö? Asiallista. Okei. Sairaus. Katsotaan iltapäivällä lisää. Moi. Joo, hei. Ei. Tässä on tyyppi.